Tulepa Julian tänne. Tule tänne treenhuoneeseen. Tulepa tänne. Mitäs tuolla on? Onko täällä tämmönen laatikko? Mitäköhän siellä on? Käännäpäs vähän laatikkoa ja katso. Katopas Julia mitä täällä on. Katos toiselle puolelle. Mitäs siellä on? Katopas, onko siellä mitään? Mitä siellä laatikossa on? Täällä, toisella puolella, täällä. Onko? Pitääkö meidän katsoa vähän tarkemmin mitä se sisältää? Otetaanpa, Iskalla on tässä puukko. Iska avaa vähän. Eikä avaa. Oi, jekka. Mikä siellä on? Ota, Iska avaa vähän lisää. Tässä vähän Iska avaa tästä. Iskan täytyy avaa. Ota, Iska ottaa puukon. Varappas vähän. Noin. Sitten avata. Oh. Oi, mikä siellä on? Miten sanotaan? Rakko. Iska pitäisi nostaa se. Oi. Eikä. Onpa iso rakko. Ja vähän kasataan sitä, mutta tästä tulee hienoa, eikö niin? Otapas tosta ja rupea kasaamaan. Lähetetään sitten vähän kuvia, kun se on kasattu. Vai meneekö se jo koeajolle? No niin. Onko kiva rakko? Onko ihana? Hyvä rakko. Onko ihana rakko? On, Kiko.